Joo, mä oon tässä nyt valmistellut. Pitäis saada nyt sitten siirrettyä ulos tämä. Ensin tuo vene pitää saada pois tosta ja siirrän sen tonne sitten vähäksi aikaa. Joo. Sitten lavuista täytyy tehdä tonne telineen ja... Mutta ensin tuo vene pois.
täytyy tuota... Tästä on muuten käsijarru joskus on napattu pois. Niin ei pysy paikallaan sitten tämmössä mäessä. Ja pistää tuosta tämmönen käsijarru sitten. Täytyy tuo koukku. Kauhan avullahan se kyllä pysyy paikallaan, mutta sitten se ei saa koukku paikalle. Ja sitten tuo puomi tähän väliin. Eilen illalla pistin tämän kiinni tähän. Niin kun ei tarvitse vielä kääntää sen kummemmin, niin tuo puomi on parempi, kun se pääsee nivelöitymään sitten siihen. Piti vähän pyöriä kääntää, kun ei ollut suorassa. Voi joutuu käydä kääntämässä pyöriä kyllä sitten. Käsijarru tuossa päällä.
se oli. Mä lähdin menemään pokkatilla tonne päin ja sitten mä huomasin, että se rupeaa niin kuin lähtee hallinnasta sitten, että kun se menee liikaa kulumaan, niin se lähtee menee mahdollisesti sitten jo karkaa. Ainakin vaikeimmat menee. Mutta täytyy vaihtaa piikit tilalle ja pistää tuosta. Sitten hytin alle piikit, niin katsoo, että virittää sinne jotakin sitten vielä nuo liinat ja katsoo, nousisiko se siitä ylös.